Tervetuloa opastukselle! Tänään tutustumme yhteen Suomen kuuluisimmista rakennuksista. Se on Turun keskiaikainen maamerkki. Ja kyseessähän on tietenkin... Turun linna! Hei ja tervetuloa opastukselle tänne kuuluisaan ja hyvin tärkeään paikkaan, eli... Turun tuomiokirkkoon. Tervetuloa, ottaisitko lakin kirkossa pois päästä? Kyllä, kiitos. Aloitetaan näistä sivuhuoneista. Ne on kappeleita. Siis kappeleitahan ne ovat. Joo, ja tää hautakappeli niin näyttää aika pompöösiltä. Varmaan tärkeä henkilö, joka täällä makaa. Mitäköhän tää kertoo henkilöstä? Huomaamme, että tässä on aika paljon tykkejä, rumpuja, aseita. Eli varmaan sotilas, sekin näkyy haarniskasta. Mutta kukahan tämä mahtaa olla? Ainakin siinä vaakunassa meillä on sarvi, niin voisiko liittyä Hurn-sukuun. Ja toinen, niin siinähän on käsi, joka pitää... Hetkinen, toi käsi, onko se haarniskoitu? Tämähän on Stålhandske. Me voimme aloittaa opastuksemme täältä pienoismallihuoneesta. Linnaahan on alettu rakentaa tänne saarelle 80-luvulla. Silloin se näytti tältä. 1400-luvulla linnaa oli jo laajennettu huomattavasti. Myös Turun tuomiokirkkoa laajennettiin 1400-luvulla tuntuvasti. Linnaa, kuten Turun tuomiokirkkoakin, on siis rakennettu vaiheittain. Molemmista löytyy historiaa yli 700 vuoden ajalta. Anteeksi, että mä häiritsen opastusta, mutta missähän täällä on WC? Mene tuosta ovesta ulos, sit siitä on ne muutama askel alaspäin, sitten vasemmalle, kolmannen taulun kohdalta oikealle, siitä alas ja sit siitä vielä kaksi kertaa sinne, niin sieltä löytyy. Kiitos. Turun tuomiokirkko on Suomen ainoa keskiaikainen basilikarakennus. Eli basilikahan on juuri se, että tämä keskilaiva on korkeampi kuin nämä sivulaivat. Eli tuolta ylhäältä tulee sitten valoa kauniisti sisään noista korkeista ikkunoista. Ja sana basilika tulee oikeasti kreikan kielestä ja viittaa kuninkaallisiin ja kuninkaaseen. Ja basilikahan on kyllä yrttien kuningas myös, ja kyllähän se kruunaa ruoan kuin ruoan, ja nyt maistuisi kyllä lounas. Nyt olemme täällä keskiaikaisessa kuninkaan salissa, joka rakennettiin kuningasta varten. Täällähän on toki pidetty suuria pitoja, ruokaa on kulunut. Niissä käytettiin muun muassa basilikaa ja muita yrttejä, jotka olivat lähinnä rikkaita varten, köyhillä, kun niihin ei ollut varaa. Näistä sivuhuoneista löytyy usein paljon mielenkiintoista katsottavaa. Voitte mennä katsomaan, mitä tuolta löytyy. Vitriine, ja tämähän lämmittää museosedän sydäntä.
Täällähän meillä on myös aika paljon näitä keskiaikaisia pyhimysveistoksia, kuten on linnassakin. Ja keskiajalla niin pyhimysveistoksethan oli hyvin oleellinen tärkeä osa kirkossa. Katolisella keskiajalla patsaita saattoi olla kirkossa runsaastikin. Se oli tapa ihmisille rukoilla Jumalaa pyhimyksien kautta. Ja näistä pyhimyksistä hän on kerrottu erilaisia tarinoita. Ne voi olla ihan kammottavia, raakoja, verisiä juttuja. Tai sitten on ihan hauskojakin juttuja, eli ihan tämmöistä hilpeätä hagiografiaa. Et tiesitkö muuten, että esimerkiksi hulluilla koirilla on oma suojeluspyhimyksensä? Pyhä Yrjänä surmaamassa lohikäärmettä oli myös suosittu motiivi. Tässähän meillä on Anna itse kolmantena, joka löytyy myös Turun linnasta. Niin, ja linnassa meillä on myös pyhä Lauri, ja Lauri oli keskellä hyvin tärkeä pyhimys. Ja hänellä on aina toisessa kädessään halsteri, koska hänet grillattiin elävältä. Ja siitä syystä hän on muun muassa tulentekijöiden, mutta myös kokkien suojeluspyhimys. Et kannattaa kesällä grillatessa muistaa pyhä Lauria. Ja ruoasta puheen ollen, mä en tiedä kuka olisi jälkiruokien suojelija, mutta me mietin vaan sitä, että liittyyköhän noi paavin bullat ja piispan munkit jotenkin yhteen. Tässä meillä on ensimmäinen asuinhuone. No aika karuissa oloissa ihmiset joutu silloin asumaan. Linnassahan on siis aikojen saatossa myös asunut ihmisiä. Tuomiokirkossa ei ole koskaan asuttu, vaikka nimi Tuomiokirkko itse asiassa tarkoittaakin kotikirkkoa. Sehän on käännösvirhe latinan sanasta domus, eli koti, piispan kotikirkko, tuomiokirkko. Ennen täällä kirkossa ei kyllä ollut ihan näin hiljaista, vaan tännehän tultiin... Anteeksi, voitko ottaa lakin pois päästä? Anteeksi. Tännehän tultiin kyllä juoruamaan, tapaamaan kavereita, kuulemaan mitä kylillä tapahtuu. Mutta sitten oli myös se, että sunnuntai oli vapaa päivä, sitten oli aikaa myös vähän juopotella. Eli oli ihan semmoinen asia kuin kirkkokännit. Kirkkokansa saattoi olla aikamoisessa hiprakassa, kun oli sitä kansanjuomaa, mutta sitten oli myös sitä vähän pyhempää. Erik. No niin, tervetuloa. Nyt saavuimme Erik 14 vankityrmään. Erikin vaimo, Kaarina Maunun tytär, hän on haudattu Turun tuomiokirkkoon. Jotkut tarinat kertovat, että Kaarina Maunun tytär kummittelisi Turun tuomiokirkossa, mutta nämä huhut ovat perättömiä. Ja tässä meillä on Kaarinan hauta. Mutta tässä meillä on Henrik Flegen hauta. Eli Henrik Flege oli tämmöinen kauppias, mahtiporvari täällä Turussa. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että ei tarvinnut olla aatelinen, mutta silti jos oli tarpeeksi paljon rahaa, niin sai hyvän hautapaikan lähellä kuoria. Eli Henrik Flege edusti myös Turkua Tukholman valtapäivillä. Tämä kaunis tila on... Herran kellari. Siellä kokoontui maallinen tuomiovalta. Keskiajalla... Tuo 400-luvun alkupuolella. Kiitos. Täällä Herran kellarissa kokoontui siis maallinen tuomiovalta. Kirkollinen tuomiovaltahan oli tuomiokapitulilla, jotka ensin kokoontuivat tuomiokirkon sakastissa, mutta jolle sitten myöhemmin rakennettiin ihan oma talo siihen kirkon koillispuolelle. Täällä kuorissa meillä on myös Robert Wilhelm Ekmanin vähän kiiltokuvamaiset freskot, mutta täällä tuomiokirkossa on myös näitä ihan keskiaikaisia maalauksia säilynyt. Mennään katsomaan niitä. Aivan, katsotaanpa tänne. Tulkaa perässä.
No, täällä näemme museotyöntekijän työssään. No niin, tässä meillä on linnan vankila. Täällä linnassahan on nimenomaan tietysti ihan oikeata vankesellejäkin käytetty. Kirkossa oli häpeärangaistus. Tuomiokirkossakin on ollut siis mustapenkki ja jalkapuu käytössä, mutta tänne Turun linnaan, tänne sitten teljettiin ne pahantekijät. Miten täältäkin pääsee pois? Sitä minäkin olen miettinyt vuosikaudet. Täällä Turun tuomiokirkossa meillä on myös votiivilaiva, eli juuri rannikkokaupungeissa ja rannikkopitäjissähän kirkossa on aika usein näitä votiivilaivoja. Ja näitä votiivilaivoja usein joku merimies lahjoitti niitä kirkkoon, vaikka ennen jotain vaarallista merimatkaa tai sitten matkan jälkeen, jos se onnistui hyvin. Votiivilahjojahan on annettu muitakin, eli ennen on voitu antaa vaikka vahasta tai hopeasta kuva jostain ruumin osasta ja toivoi parannusta johonkin sairauteen esimerkiksi. Mutta jos palataan tähän votiivilaivaan, niin juuri tämä kyseinen turkulaiva purjehti muun muassa Alaskan vesillä ja Ohotan merellä. Ja hei, tuolta pääsee torniin. Mennäänkö? Mennään. Oletteko varmoja, että jaksatte? Siinä on aika paljon portaita. Ja täällähän näkyy hyvin nämä tukikaaret, että ihan samanlaiset kuin goottilaisissa katedraaleissa Keski-Euroopassa. Ja nämä tukikaarethan on englanniksi flying buttress, eli buttress. Ja nyt tämä on hyvä juttu, tämä on vähän härski kyllä, mutta hyvä juttu. Eli se oli kerran niin. Se tyyppi vaan niin kuin hävisi. Kukaan ei ole nähnyt häntä sen jälkeen enää. Niin kuin, mihin hän hävisi? Hei! No niin, tässä alkaa nyt sitten olla opastuksemme täällä Turun linnassa. Kiitos kaikille oikein paljon siitä, että olitte mukana ja mukavaa päivää. Voitte tässä vielä hieman ihastella tätä maisemaa Turun linnan tornista. Kiitoksia, kun olitte mukana opastuksella. Jos vielä jaksatte ja uskallatte, niin tuonne ylöshän voi vielä jatkaa ja katsoa, mitä siellä ylhäällä on. Mutta minä kiitän tässä. Kiitos. Kiitos.
vastus, mutta aika haastavaa tällä tavalla. No oli, mutta eiköhän me olla ansaittu jotain virkistystä nyt. Joo, ollaan. Lähdetään johonkin nauttimaan virkistystä. No niin, miten se opastus meni sinusta? Se oli ihan kauhean. Siinä oli kyllä aika paljon kaikkea niin kuin juttua, mutta mitäs tässä on? Onks täällä? Kirkko, viini ja piispa munkkeja. Tää taitaa niin kuin olla ihan meillä. Kirkkoviini, sitä saa tosiaan siis ihan alkosta ostaa. Et se muuttuu ehtoollisviiniksi vasta sit siinä vaiheessa, kun pappi sen alttarilla siunaa. Nää on kyllä sellaisia paavinpulleja, joista minä tykkään. Äläpä muuta sano. Eipä tiennyt Gregorius 9, minkä lahjan suomalaisille antoi pullan muodossa.